Moi vaan moi ja superhyvää maanantaita. Äskis joku ehdotti mulle, että voisin tehdä videon siitä, että miten vlogaaminen on vaikuttanut mun elämään. Ja siis periaatteessa se on ihan hyvä aihe. Voisin ihan hyvin tehdä siitä videon. Mitä nyt vaan miettiä, että miten mä puen sen sanoiksi kaiken. Eli mä aloitin vlogaamisen vähän yli vuosi sitten. Se oli 25. joulukuuta 2012, kun mä sen aloitin. No, eihän mullahan nousi tilaajat ihan sikana silloin. Kiitos Eetun ja Martin. Mulla kävi periaatteessa tuuri siinä, koska nykyään jos aloittaa vlogaamisen, niin tilaajat ei välttämättä nouse niin supermahdisti kuin mulla nousi silloin. Mulla tuli joku 800 päivässä, muistaakseni. Silloin mä muistan, että mulla iski semmonen kahden paniikki, että okei, ei tää ollutkaan mun juttu. Ja sitten mä muistan, kun mulla tuli ensimmäinen haukkukommentti, niin sit mä olin, fuck it, mä en jatka tätä enää, mä en jaksa. Sitten mä puhuin Eetunkaan. Sitten Eetu oli mulle silleen, että miksi mä lopettaisin. Mä rupean miettimään sitä, että missä vaiheessa vlogaaminen rupes vaikuttaa mun elämään. No periaatteessa ihan lähiaikoin mä oon huomannut sen, että se oikeasti vaikuttaa mun elämään silleen tosi paljon. Ehkä viimeistä silloin, kun mä muutin stadiin ja sitten mun rupes tulee enemmän tilaajia. Että joo, mua tunnistettiin kadulla. Mut se ei niinkään mua haittaa oikeastaan yhtään. Koska mun mielestä on tosi siistiä nähdä niitä ihmisiä. Mun mielestä se on tosi makeeta nähdä, että ketä siellä on siellä näytön toisella puolella, koska mä en tosiaan tiedä. Ja kyllä se on oikeasti tosi ihmeellistä, ainakin mulle se, että mulle sanotaan niinku päivittäin, että mä rakastan sua ja mä ihailen sua ja sä oot niin ihana persona ja vaa. Ja mun mielestä se on ihanaa. Ja se, että ihmiset piirtää mua, se on ihan siko mageeta. Ehkä mä huomasin se helpoiten Konstan kautta, sen mun julkisuuden, koska periaatteessa kun Konsta tuli mun kautta julkiseksi, niin sit mä huomasin sen sitä kautta jotenkin. Ja siis ei mua haittaa se, että Konstalta kysytään äskis kysymyksiä ja Konstaa kehutaan, että se on sulloinen. Ei mitään, se on sulloinen, totta kai sitä voi kehua. Mä en ota siitä nokkiini ollenkaan. Sitten, no miten se on sitten vaikuttanut mun elämään? Musta on tullut paljon itsevarmempi. Mä oon paljon itsevarmempi, koska... Ja sit noi kaikki kommentit, noi kehut ja kaikki piristää ihan sikana, mä tykkään niistä. Ja silloin itsetunto nousee, vaikka tuleekin niitä paskakommentteja, niitä haukkumakommentteja. Niin ne tasapainottaa sitä tosi hyvin. Sitten mä oon saanut paljon hyviä kavereita tämän vlogaamisen kautta. Ja tutustunut ihmisiin. Ja musta on tullut paljon suvaitsevaisempi. Että mä en ole niin pinnallinen kuin ennen. Musta on tullut paljon rauhallisempi ihminen. Se voi johtua myös niinku ihmisistä, kenen kanssa mä oon nyt ollut tässä lähiaikoin. Että miksi musta on tullut niin rauhallinen. Ja mä oon paljon rauhallisempi kuin ennen. Ja se on oikeesti... ihan sika hyvä. Ja esimerkiksi noin 8 kuukautta sitten mä olin ihan eri ihminen kuin mitä mä nyt oon. Ainakin mielestäni. Sitä ei välttämättä videoiden perusteella niin huomaa, mut niinku mun yksityiselämä, kun mä vertailen niinku tätä tilannetta ja sitä tilannetta, niin ne on ihan erilaisia. Ja mä oon paljon onnellisempi nytten. Musta tuntuu, että vlogaaminen on ollut mulle semmonen niinku... Se on se mun harrastus, koska nuorempana mä etin periaatteessa sitä mun harrastusta. Et mä soitin klarinettiin ja kävin telinevoimistelusta ja ratsastin ja tanssin ja kaikkea. Mut sitten mä lopetin ne kaikki, koska ei niistä mikään ollut semmonen mun juttu. Ja nyt kun mä oon tätä jo vuoden harrastanut, niin on totta kai tullut semmosia kohtia, että mä en enää jaksa. Ja ne tulee yleensä semmoisista paskamyrskyistä, mitä syntyy aina välillä. Mutta mä oon kuitenkin jatkanut tätä hyvin ja hyvillä mielin. Joten tiedän, että on se mun harrastus. Ja mä kuitenkin tykkään media-alasta, että liittyy siihen. Niin ehkä sekin on se juttu siinä. En mä tiedä, että tästä on kauhean vaikea tehdä tästä aiheesta, koska mä rupean miettimään sitä, että miten se on oikeasti vaikuttanut muhun ihmisenä. Kyllä se, että mä oon... nykyään paljon sosiaalisempi ja iloisempi. Ja niin, ja mä en ole enää semmonen ihminen, että mä ajattelisin itteeni kauhean helposti. Että nykyään mä oon vaan silleen, no, ihan sama joku sanoo mä oon läskiksi, ei mua kiinnosta, mä tiedän, että mä en oo läski. Elämä opettaa, elämän kova koulu. Toivottavasti te saitte tästä videosta jotain irti. Ja mulla on ihan sika hyvä fiilis, mä en tiedä miksi.
Älä, kyllä mä tiedän. Ja laittakaa mulle tonne alas videon noita videoehdotuksia, mitä voisin tehdä. Koska mä nyt olen jotenkin ihan pää tyhjänä, jos mun pitäisi kysyä kaikille, että mitä mä teen, mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Mut niin, nähdään ensi videossa, että se olisi.